Kicking game like we're saying, yeah, we fucking winning. You fuck all that depressing shit, let's make a meal. Got a lot of time. No niin, moi taas kaikille, elikkä siis mä tein uuden kanavan, jonka nimi on nyt Mike pelaa, koska vähän niinku mä kyllästyin GTC ja niin, ja sit mä aloin pelaa vähän muita pelejä, esim. CSGOta, GTAta joskus ehkä, BO3. Nyt on lähinnä pelannut tätä peliä, eli WoWia. Mulla on ollut monta käyttäjää, tää on huono, jonka mä aloitin hetki sitten. Ja niin, monta syytä siihen, miksi mä tein uuden käyttäjän, tai siis Tube-kanavan. Yksi niistä on se, että mä kyllästyin siihen GTC, mä sanoin sen jo, mutta kyllä mä sitten teen siitä vielä videoita ja mä halusin pitää sen niinku GT-kanavana. Toinen syy on sen, että mun partnershippi vähän niinku uijas mua ja sitten niinku ne vähän niinku vei mun kaikki rahat, plus mä en pysty poistumaan siitä 2 vuoteen. Ne teki silleen, että mä en pysty poistumaan siitä 2 vuoteen, ellei YouTube anna lupaa. Mä kokeilen sitä koko ajan. Ja sitten se, että niinku ne poisti mun tilin sieltä niiden sivulta silleen, että sinne ei niinku se niinku mitään hyödy siitä. Että niinku en mä voi saada sinne rahaa niinku niistä videoista, koska mä sitä tiliä ei ole olemassa niiden sivulla, mutta ne ei anna mua poistaa sen linkitystä siitä kanavasta siihen tiliin, vaikka sitä tiliä ei ole olemassa. Niin, elikkä 2 vuotta ilman partneria. Ja sitten 3. syy, mikä se olisi 3. syy? Mä unohdin sen jo. Mä oon yrittänyt tätä videota nyt tehdä joku 5 kertaa putkeen. Mun mikki on sekaisin, mun kuvausohjelma on sekaisin, kaikki on sekaisin, niin mä en tiedä, että tää ei ole kovin tämmönen järkevä video, mutta joo. Siinä tänne kanavan eka tämmönen NS-video. Ei tätä vois kutsua videoksi, tää on niin huono. Joo. Tää on nyt tämmönen huono selitysvideo taas tästä, että uusi kanava ja nyt tulee uusia pelivideoita ja kaikkea. Moi.